Morjesta vaan teille ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me reagoidaan tällaiseen videoon kuin Pokemahtava, ihan vaan tavallinen Pokemon ottelu. Kyseessä on meikäisen mielestä oikeinkin hauska pätkä. Mutta ei kai se mitään muuta, että ei mennä tätä alkua sen enempää, vaan lähdetään reagoimaan tähän videoon. Elikkä siis 3, 2, 1. Hei, Pikachu, mä valitsen sut! Joo! Pikachu! Pikachu, tee se! Ukkosisku! Pika! Venusaur, oi voi! Hyökkää miten vaan halutkaan, jätkä! Siis hetkon, että... Niin, tai siis Venusaur? Kysymysmerkillä. Joo, en mä tiedä ihan sama. Hei, ihan oikeesti. Vittu! Tai siis Venusaur! Mä en edes tiedä, mitkä mun iskut on. Se oot se, jonka pitäis päättää, ja mä otan vaan vastaan kaikki iskut. Pikachu, tee se ukkas, mä iske! Pikachu! Vittu, au luoja! Ei hitto, tai siis Venusaur! Kato, ei mua kiinnosta, mitä sä teet. Mä en edes tiedä, kuinka... Sano vaan vittu, aurinkosäde! Tai siis Venusaur! No tee vaikka se aurinkosäde. Joo, okei, okay, kiitti! Venusaur! Pikachu, kun se lataa sen nukkas, mä isken! Tee pallo! Salama! Pikachu! Au! Okei, okay, teeks mä nyt sen iskun? Tai no mä en edes tartte sun lupaa tähän. Tai siis, Venusaur, pääntä! Ai, mun vitu polvi! Mun polvi! Saatana! Vittu! Miksi sä et kehittänyt mua paskaivo? No kun mä rakastan sua, Pikachu, mä en... Mitä sä haluut? Nyt mä häviän vai? Kristus! Sä syötät pelkkiä muffina ja... Mä tarviin ravintoa! Tauroksen lihaa tai jotain! Mut eihän me voida tappaa Pokemonia! Kyllä voidaan! Tapetaan koko ajan teidän puolesta! Vitun idiootti! Tosi pahoillani. Haista vittu paska! Typerä kehittynyt läski! Mitä sä ees teet? Sä oot vaan kasvi! Jätän turpa kiinni! Täytyy on sun siitä! Mun pitää hyökätä! Mut ei! Paska! Haista vittu! Valvi! Au! Ai mun polvi! Joo, sellainen video oikeinkin hauska, niin kuin mä tossa alussa jo sanoin. Mutta eikä se mitään muuta, että jos tykkäsit videosta, niin tykätkää. Jos et ole tiennyt kanavaa, niin tiottaa kanava tuosta alhaalta ja nähdään kuinka tiivistetään ensi videon merkeissä. Se olisi morjens!